Elämme mielenkiintoisia hetkiä. Olkiluoto 3 laitosyksikön käyttöönotto on nyt edennyt siihen vaiheeseen, että on aika tehdä reaktori kriittiseksi. Se tarkoittaa ketjureaktion aloittamista. Eli ensimmäistä kertaa teemme lämpöä uraaniytimiä halkaisten. Ennen sähköntuotannon aloittamista ja ilmastokuvauksemme lunastamista tehdään vielä reaktoriin ja sen järjestelmiin liittyvät viimeiset testit. Näiden testien tarkoituksena on varmistaa, että reaktori käyttäytyy suunnitellusti ja turvallisuusvaatimukset täyttää. Tästä on hyvä jatkaa kohti Suomen suurinta ilmastotekoa.